Kun olet käsitellyt sakset, voit heittää saksirojut roskikseen ja otat ravun sillä tavalla käsin, että käännä selkäpuoli ylöspäin. Voit unohtaa tässä vaiheessa kaikki vanhat ohjeet jäsenten irrottamisesta riviin tuohon. Elikkä veitsellä vedät tuosta pyrstön kohdalta, noin, poikki. Käännät sen ravun ja sitten voit ottaa sen pinnikikan käyttöön, eli otat pinnin ja nätisti työnnät pinnin tänne peräaukkoon ja vedät nätisti pinnillä kamat pois. Ei tule. Kokeilemme uudestaan. Ei tule vieläkään. Eli otamme veitsen käyttöön. Kolmannen kerran se toinen sanoo. Ei sieltä mitään tule. Eli otamme veitsen käyttöön. Ensin murramme ravun pyrstön peukaloita käyttäen. Näin. Ja rojut voimme heittää roskiin. Ja veistä käyttämällä sen saa näppärästi tuota esiin. Noin, siellä vähän on rojua ympärillä, mutta ne Mitä mä kirjoitin? rojut pystymme Maistui myös herkulliselta, maistui myös. Ottaa irti noin. Ja muistakaa kääntää myös tämän jälkeen selkäpuoli päälle päin ja pieni viilto tuohon selän päälle, pyrstön päälle ja täältä pitäisi kaivaa tää peräsuoli pois. Noin, se on tän näköinen. Sitä ei yleensä syödä. Se heitetään sivuun ja kaikki loppuun yhtä herkkua. Näin. Seuraavaan kertaan.